Tulee vähän semmoinen tosi petomaa. Tää on tosi mutta joo, tää on rajun näköinen. Se edellinen oli hyvä. Joo, toi on niin jäätävän hyvä. Ai. Toi on ihan, toi katsi merkata, niin toi on ihan pirun. Toi on hyvä toi voimaksi valottava, niin sä pystyt niinku... Siinä pystyt vaikka räjähdyksellä törrykkeen siisti tosta on yhtään. Ja siis hänet helmiä löytyy sieltä. Niin kuin sanotaan, että there ain't a problem that we can fix, because we can do it in the mix. Joo. Ei nyt ne sormet pois. Jouni, tonnin seteli. Tonnin seteli. Se oli tonnin seteli. Yes. Yes.